No niin, hei vaan. Kiitos paljon kutsusta tulla puhumaan tänne. Puitteet on tosi hienot ja varmasti yleisökin on. Ymmärsin, että suuri osa teistä on saattohoidon parissa työskenteleviä hoitajia, lähihoitajia, perushoitajia, sairaanhoitajia. Jonkin verran ilmeisesti siellä on terapeutteja ja lääkärikollegoita ja ohjelman perusteella johtoporrastakin paikalla. Kiva, tämä on tosi tärkeä aihe. Minulla on itsellä kokemusta lähinnä syöpäkuolemista yliopistosairaalassa. Valitettavasti edustan juuri tätä liian isoa palkkia, mikä tuossa Juha Hännisen esityksessä tuli esille. Ja tosiaan minusta tuo oli aika sokeraava dia, että siellä vielä sytostaattikuluja viimeisen viikon aikana on aika paljon. Ei pitäisi olla. Ajattelen, että varsinkin lääkärille potilaan kohtaaminen yliopistosairaalassa tai kuolevan potilaan kohtaaminen on paljon helpompaa. Jos tulee joku katastrofitilanne, voi aina vetästä vartalon teeteen tai kilauttaa kaverille, kirurgille tai anestesialääkärille saada lisää neuvoja. Meillä on potilailla valmiiksi jo tipat kädessä ja kaapiton pullolla on lääkkeitä, sinne voi laittaa morfiinia ja pahoinvointilääkettä ja ei tarvitse potilaan kärsiä ollenkaan. Yleensä meidän potilailla on diagnoosi, se on syöpädiagnoosi yleensä, ja toivottavasti on käyty myös keskustelu siitä, että aktiivihoitoa ei anneta ja että potilas tulee menehtymään tautiin, se ei tule yllätyksenä. Arvostan tosi paljon teitä, jotka perusterveydenhuollossa ja hoitokodeissa pystytte kohtaamaan kuolevia potilaita ja heidän omaisia ja tukemaan omaisia potilaita vaikeassa tilanteessa. Jaksatte olla empaattisia ja jatkaa työtä päivästä toiseen. Se on teillä varmasti vaikeampaa kuin minulla. Olen miettinyt vähän eroja lääkärin ja sairaanhoitajan tai perushoitajan roolien välillä kuolevan potilaan kohtaamisessa. Ja sori, mä puhun koko ajan potilaasta, ihan kaikkia potilaita, osa on vanhuksia, jotka kuolee muuten vaan, mutta mä nyt edustan tota paikkaa, missä ne on potilaita. Eli lääkärin tehtävänä yleensä ainakin meillä on kertoa ne huonot uutiset ja kertoa siitä, että siirrytään saattohoitoon tai yleensäkin oireenmukaiseen hoitoon. Meillä on aika tarkkaan rajattu, että hoitajan ei tarvitse sitä kertoa, vaan että se olisi lääkärin tehtävä. En tiedä, miten muualla on. Ja lääkäri yleensä määrää ne lääkkeet, millä sitten potilaan oireita helpotetaan. Hoitaja sen sijaan joutuu olemaan paikalla koko sen kuolinprosessin ajan katsomaan, miten potilas hiipuu pois, hengitys muuttuu katkonaisemmaksi, epämääräistä korinaa kuuluu. Hoitaja saattaa pelätä, että jos soittaa takakirjalle päivystäjälle ja pyytää lisää kipulääkettä, että päivystäjä hermostuu ei välttämättä sit halua soittaa. Hoitaja näkee potilaan riutuvan ruoan ja juoman puutteeseen. Aika usein tuossa loppuvaiheessa kuuluu, että ei ole kauhean nälkä eikä jano. Potilas on laiha kenties. Omaiset on kimpussa, että miksi ei voi antaa IV-ravitsemusta, että tähän kuolee nyt nälkään. Ja tosiaan tuolla yliopistosairaalan saattohoidossa usein pumpataan potilaisiin paljon nestettä, mikä ei välttämättä ole tarkoituksenmukaista, ja joskus sitä ravitsemustakin. Joskus ehkä hoitajia, samoin kyllä lääkäreitäkin saattaa pelottaa, että jos nyt lääkitsee oikein kunnolla, antaa vaikka morfiinia paljon erittäin kipeälle potilaalle, voiko omalla toiminnalla ehkä nopeuttaa sitä potilaan kuolemaa tavallaan, niin kuin jos potilas menehtyykin siihen lääkkeeseen. Saako sitten kimppuunsa Valviran tai potilasasiamiehen tai vähintään omaiset, eikä sen takia ehkä uskalleta antaa lääkitystä, se pelottaa. Kerran heti epäonnistuneen esimerkkitapauksen. Tämä oli semmoinen 70-vuotias rouva, pitkälle edennyt syöpä. Hän oli yhden hengen potilashuoneessa ja tiesi kyllä kuolevansa. Ystävätär oli sängyn vieressä odottamassa, että lääkäri tulisi viikonlopun aamukierrolle ja keskusteltaisiin potilaan oireista ja miten niitä pystyttäisiin helpottamaan. Ja sinne tulikin sitten nuori mieslääkäri, joka oli kauhistuneena katsonut potilasta ja äkkiä kääntynyt kannoilla ja juossut pois ja sanoi, että ei mun tänne pitänyt tullakaan ja ovi kiinni. Ja potilas oli erittäin surullinen tästä tilanteesta, että hänet oli jätetty yksin ja häntä ei edes niin kuin haluttu auttaa. Ja ystävätär oli vihainen ja järkyttynyt. Ja valitettavasti tämä ei tapahtunut viime vuosituhannella eikä missään takahikijällä, vaan ihan omalla työpaikalla tällä vuosituhannella. Siellä on paljon myöskin koulutettavaa. Valitettavasti tämä potilaan ystävätär on nyt meidän potilas ja hänen luottamus meidän sairaalaan on nolla. No, tämän esityksen tavoite on, että te saisitte jonkun verran neuvoja kuolevan ihmisen kohtaamiseen, kuolevan potilaan kohtaamiseen, ihan konkreettisiakin lauseita, miten voi potilaalle sanoa. Ja sitten sillä tavalla, että kenellekään ei tulisi tämmöistä tilannetta, että tosiaan kuolema pelottaa niin paljon, tai kuolevan ihmisen kohtaaminen pelottaa niin paljon, että pitäisi ovi lämätä kiinni ja jättää se ihminen yksin. Niin ei pidä tehdä.
Ja tuossa alustuksessa oli puhetta siitä, että joskus tosiaan hoitajat jää ehkä vähän yksin tämän tilanteen kanssa. Lääkärithän vihaa tuollaista huonojen uutisten kertomista. Sitä pakoillaan viimeiseen hetkeen asti, niin käyn vähän läpi semmoisia pieniä keinoja, ei mitään tieteellisiä, ihan omaa keksimiä, niin että miten voi aktivoida tämmöistä huonojen uutisten kertomista pakoilevaa lääkäriä. Tuossa on 40 vuotta vanhasta YK:n kuolevien oikeuksien julistuksesta otteita. Siinä on enemmän niitä kohtia, mutta minun mielestä etenkin no pari ensimmäistä ja kolme viimeistä on tosi tärkeitä. Minulla on oikeus tulla kohdelluksi elävänä ihmisenä kuolemaani saakka, eli kohdellaan ihmistä ihmisenä. Pitää yllä toivoa, vaikka sen kohteet muuttuisivatkin. Ja siihen, että en kuole yksin, tämä ei varmastikaan tarkoita yhdenkään kuolevan ihmisen toivetta 6 hengen tai 10 hengen potilashuoneesta. Ehkä se ihan loppuvaihe sit voisi olla 1 hengen huoneessa. Mutta tarkoitus on sitä, että hänestä huolehditaan loppuun asti. Olla vapaa kivuista, tuon pitäisi olla itsestäänselvä asia, mutta tosiaan niin kuin Juha näytti sitä yhtä slaidia, että siellä Suomi oli jossain sijalla 30 ja jotain, kai siinä toki puki on otettu huomioon, että ehkä sit se ei ole aina riittävää se kivunhoito. Saada kuolla rauhallisesti ja arvokkaasti. No sitten tuohon itse aiheeseen, eli kohtaaminen. Mä oon terapiakoulutuksen kautta aika paljon miettinyt tätä kohtaamista ja vähän omalla työpaikalla otan semmoisia vaikeita tapauksia vastaan ja pidän terapia vastaanottoa ja harrastan toki kohtaamista ihan syöpälääkärin työssä ja yritän kouluttaa meidän henkilökuntaa. Siinä riittää työsarkaa. No miksi potilas pitäisi kohdata? Eikö se riitä, että annetaan nyt ne lääkkeet ja vaihdetaan vaipat ja käännetään kylkeä, että kohtaaminen on työlästä, energiaa vievää. Kaikki ihmiset toivoo, että tulisi kuulluksi ja nähdyksi ainutkertaisena ja tavallaan saisi sen kontaktin myös siihen hoitavaan henkilöön. Todennäköisesti hyvä kohtelu ja se, että kohtaa sen potilaan sekä omaiset, niin parantaa hoitomyöntyvyyttä. Ja todennäköisesti potilas käyttää ne lääkkeet, mitä nyt on määrättykään, kivun lievityslääkkeitä, pahoinvointilääkettä, mitä tahansa. Käyttää ne asianmukaisesti, kun hän luottaa hoitavaan henkilöön. Tosi usein Valviralle menevät valitukset koskee sitä, että on kohdeltu huonosti tai ei ole informoitu riittävästi. Ja uskon, että tästä ei ehkä ole tutkimustietoa, mutta että aika paljon pystyttäisiin välttämään noita Valviran yhteydenottoja sillä, että kohdeltaisiin potilaita kauniisti, kunnioittavasti ja kaikin puolin hyvin. Ja jos omaa työtä terveydenhuoltoalalla suorittaa vain hyvin rutiinimaisesti ja sitä kohtaamista ei tapahdu, niin on se vähän tyhjää. Ainakin itse koen saavani nimenomaan siitä kohtaamisesta ja varsinkin jos se on onnistunut kohtaaminen, niin semmoista jaksamista työhön ja sellaista niin kuin, koen tekeväni merkityksellistä työtä silloin, kun olen kohdannut potilaan hyvin. Eihän ne aina onnistu, mutta niistä voi ottaa opiksi ja yrittää seuraavan kerran sitten kohdata vähän eri tavalla. Usein jos on tällaista ahdistusta, lähestyvään kuolemaan liittyvää ahdistusta tai sellaista vaikeaa niin kuin olla sinut se asian kanssa, niin se useimmiten ainakin meidän potilailla johtuu siitä, että on epätietoisuutta, ei tiedä minkälaisia oireita ehkä tulee ja missä se saattohoito tapahtuu tai että miten niitä oireita voidaan lievittää. Se on monesti tosi lyhyellä keskustelulla autettavissa, eli kerrotaan, että kipuja voidaan hoitaa tällaisilla lääkkeillä ja ei varmasti tarvitse kärsiä, että kivut saadaan kuriin ja että se ihan viime vaiheen hoito tapahtuu paikassa X, ei välttämättä tällä syöpätautien vuodeosastolla ja että siinä loppuvaiheessa ei ole mitään pelottavaa. Yleensä semmoisella muutaman minuutin keskustelulla potilaan ahdistus lieventyy ihan selvästi, kun hän tietää, mitä tulee todennäköisesti tapahtumaan. Ja lääketiede ei ole se, joka pystyy lohduttamaan, vaan se on hoitajien ja lääkärien henkilökunnan tehtävä. Ja toivon, että kaikki sitä myös tekee. No, parantumattoman sairauteen. Eli mitä nyt on vakavat neurologiset sairaudet, sydäntaudit, syöpä, mitä nyt itse edustan syövähoitoa, niin siihen liittyy yleensä selkeä loppuvaihe ja saattohoidon järjestäminen, toivottavasti saattohoidon järjestäminen, mutta se on ehkä helpompaa just, että on se sairaus, on se diagnoosi ja on se odotettu loppu. Jos se on hyvin dramaattinen, nopea se kuolema, niin ehkä siinä se omaisten ahdistus on vielä suurempi tai jos on joku onnettomuus tai muuta, niin se on ehkä semmoinen traumatisoivampi. Mutta tuossa parantumattomassa sairaudessa on aikaa keskustella asiat selväksi yleensä potilaan ja omaisten kanssa.
Loppuvaiheelle on tyypillistä väsymys. Usein potilaat kysyvät, että eikö tätä nyt voi mitään piristystä saada, no kortisonilla sitä hetkeksi saa, mutta ei se nyt aina ole välttämättä tarkoituksenmukaista. Toimintakyky heikkenee, ihan loppuvaiheesta on kontaktista vetäytymistä, joillakin on mielialan laskua. Mun mielestä sitä voi tarvittaessa, jos siihen ei puhuminen auta, niin sitten lääkitä pienellä annoksella masennuslääkettä tai sitten bensodiatsepiini ahdistukseen. Ja siihen toki aina tämmöinen henkinen tuki, puhe yhdistettynä myöskin. No aika monet potilaat ja kuolevat on sinut sen asian kanssa, että he kuolevat, he on käsitellyt sen mielessään tai omaistensa kanssa, eikä välttämättä halua puhua aiheesta lääkärin tai hoitajan kanssa. Ei sitä tarvitse tyrkyttää, mutta jos potilas itse ottaa esille, että häntä pelottaa, niin totta kai siihen aiheeseen pitää sitten tarttua. Monet sanoo sitä, että ei haluaisi vielä kuolla ja että tuntuu liian aikaiselta ja paljon asioita olisi vielä tekemättä. Usein itse keskustelen potilaiden kanssa siitä, että sehän tarkoittaa, että sun elämä on ollut tosi merkityksellistä ja että sun ihmissuhteet on hyviä ja elämä on elämisen arvosta. Eli se kertoo siitä, että sä oot niin kuin onnistunut elämässä. Siksi se tuntuu pahalta myös luopua siitä. No tuo on sitä, mitä äsken puhuin, tuo oireiden lievittäminen ja siitä keskustelu. Eli sillä pystyy tosi paljon helpottamaan ja nopeasti sitä potilaan pelkoa ja ahdistusta. No. Tämä vaikea kysymys, pohdinta, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Ehkä potilaat sairaalapastorin kanssa juttelee enemmän näistä asioista, enemmän kuin syöpälääkärin kanssa. Pastori kohta ehkä kertoo meille. 10 vuoden aikana yksi potilas on minulta kysynyt, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Hän oli sellainen 60-vuotias insinöörimies, hyvin sellainen, niin kuin, mitä mä sanoisin, pidättyväinen, varauksellinen, korrekti, kaikin puolin sellainen hillitty, kunnollinen ihminen. Hänellä oli vaikea syöpä ja hän oli puoli vuotta käynyt mun terapiavastaanotolla kuukauden välein ja tauti pysyi kyllä kivasti kurissa sytostaateella pienen, niin hänen toimintakyky oli hyvä ja oireet vähäiset. Viimeinen tapaaminen meillä oli syöpätautien osastolla, jonne hän oli joutunut sitten, kun täällä alueella kasvoi tauti ja hänellä oli trakeostooma, hän ei pystynyt puhumaan, mutta hengitystiet oli turvattu. Hän kommunikoi kirjoittamalla. Hänen ensimmäinen kysymys oli, kun tavattiin, no hän sanoi hei, sitten hän sanoi, että joudunko kadotukseen. Pastori kattoi eturivissä, mutta mä vähän aikaa kelasin, mitä se kadotus oikein tarkoitti. Yritin rippikouluajoilta muistella, mutta sitten mä ajattelin, että se on varmaan niin kuin se taivaan vastakohta. Ajattelin sillä lailla mielessä ennen kuin rupesin vastaamaan. Ja sitten kun olin kuitenkin puoli vuotta jo tuntenut potilaan, niin juttelin siinä, että sä kuitenkin oot elänyt tosi niin kuin hyvää elämää. Kaikin puolin raitis ja kohdellut ihmisiä hyviä, tehnyt kovasti töitä ja harrastanut hyviä juttuja, että minkä takia sä nyt sinne kadotukseen joutuisit. Ja potilas sitten nyökytteli, että joo, että hän on kyllä elänyt niin hyvin kuin osannut, että ehkä hänen ei tarvitse pelätä sitä. No sitten mulla ehkä meni vähän överiksi, mä sanoin, että siellä kadotuksessa on varmaan niin kuin tietty rajallinen määrä niitä paikkoja, että mitäpä luulet, kumpiko meistä kahdesta joutuu sinne, jos jompikumpi joutuu. Potilas nauroi ja kirjoitti paperit, tohtori Penttinen. Sen jälkeen kysyin potilaalta, että mitkä sun elämässä on ollut sellaisia tähtihetkiä tai hyviä aikoja. Potilas kirjoitti, että avioeron jälkeinen elämä. Hän oli semmoinen ihminen, jolla se avioero oli tosi vaikea asia niin kuin periaatteellisesti. Mutta sen jälkeen, kun hän oli eronnut, niin hän sanoi, että 10 vuotta oli tosi hyvä elämä. Hän eli oman näköistä elämää, eikä sellaista, mitä muut häneltä odotti. Toinen asia oli klassinen musiikki ja musiikin kuuntelu. Hän harrasti konsertteja ja muuta. No mä näin vielä siinä ikkunalaudalla virsikirja ja sitten ajattelin, että siellä ei ollut mitään musiikkivehkeitä. Mä kysyin, että haluatko, että laulan virren ja potilas kyynelet silmissä sanoi, että kyllä. Ja lauloin sitten siinä Jumalan kämmenellä. Sitten aika loppui ja olin lähdössä pois. Potilas kirjoitti sitten viimeiseksi lauseeksi, että kiitos, tämä oli paras lääkärin kohtaaminen ikinä. En pelkää enää kuolemaa enkä kadotukseen joutumista. Tämän tapauksen kerran sen takia, että ei ole aina niin kuin yhtä oikeaa tapaa kohdella kuolevaa ihmistä, eikä ole niitä oikeita lauseita. Kyllähän tuo mun toiminta välillä menee överiksi, mutta se nyt tässä tilanteessa auttoi potilasta kovasti. Ja tämän tarinan tarkoitus oli kertoa teille, että saa olla ihan niin kuin, pitää olla korrekti ja empaattinen, mutta saa olla niin kuin ihminen ihmiselle. Se on helppo aina piiloutua sen ammattiroolin taakse, että olen lääkäri ja minulla on valkoinen takki ja puhun vain asiaa ja häivyn huoneesta. Kyllä siinä potilas jää monesti vähän yksin sitten, että saa olla rohkea. No, sitten tämmöisiä yleisiä ohjeita onnistuneeseen kohtaamiseen. Syöpälääkärit rakastaa tätä, että vastaanotollani kävi metastaattinen synoviaalisarkkooma ja patteja oli siellä sun täällä. Sitten unohdetaan, että se oli oikeasti se ihminen ja niin katsoa kokonaisuutena. Muistatte, että siinä on se ihminen, ei mikään tautikummajainen, vaikka se nyt mielenkiintoinen onkin. Joskus potilaat kysyvät sitä, että miksi sairastuin.
keuhkosyöpäpotilaat ei koskaan kysy tätä, jos on mikrosellulaarinen tauti ja tupakoiva potilas, mutta joskus semmoiset, ketkä on elänyt oikeasti hyvää terveellistä elämää, miettii, että miksi sairastuin. Minun mielestä siinä ei kannata ruveta ruotimaan, no ehkä siksi, että olet ylipainoinen tai siksi, kun teit tuon asian väärin. Mä itse sanon aina, että sinulla oli vaan huono tuuri, että varmasti olet elänyt ihan niin hyvin kuin olet osannut, että ei se varmaan auta se syyn etsiminen siinä vaiheessa. Hoitavan henkilön pitäisi olla aito, olla läsnä, katsoa silmiin, osoittaa empaattisuutta. Potilaat kyllä vaistuvat, jos sä et ole empaattinen, niin älä sitten esitä ihan hirveän, että voit olla korrekti ja ystävällinen ja muuta, että kyllä ne vaistuvat sitten, jos on niin epäaito. Kosketus, jos se tulee luonnostaan, neutraaleja paikkoja koskettaa esimerkiksi polvi, olkapää, joskus vuodepotilaalla hiusten silittäminen, jos potilas antaa luvan hieroa ehkä jotain kipeä lihasta, miksi ei. Meillä on aika usein kiire terveydenhuollossa ja se ei ole potilaan syy, sen ei pitäisi antaa näkyä potilaalle. Sulla on ne miljoona asiaa siellä, jotka sun pitää hoitaa, mutta anna sille potilaalle se muutama minuutti aikaa. Monesti se riittää. Se ei välttämättä vie tosiaan sen enemmän aikaa se, että keskittyy hetken siihen tilanteeseen ja sitten se jälkipyykki on paljon pienempi ja potilaan olo on parempi ja omaisten kanssa asiat on paremmin hallussa, kun sä annat sen ajan silloin, kun sitä tarvitaan. Yritetään keskittyä siihen, mikä potilaan mielestä on ongelma. Jos potilas ei pelkää kuolemaa, niin turha sinun hokea sitä, että pelottaako sitä kuolema. Jos potilaan ongelma on vaikka varpaan väliin hiivasieni kutisee, niin hoidetaan sitä sitten. Ja tosiaan välillä saa olla hiljaa, ei tarvitse koko ajan räpättää taukoamatta. Joskus se hiljaisuus on merkki, että potilas prosessoi sitä asiaa ja miettii ja sanoo sitten ehkä kiteyttää ajatuksensa. Hänellä ei ehkä tilaa miettiä siinä, hoitava henkilö hölöttää. Sitä sun tätä koko ajan. Rehellinen pitää olla. Yksi potilas käytti tosi hyvin nimitystä meidän syöpätautien klinikan lääkäreistä, ankeuttajalääkäreitä ollaan kuulema. Potilas kun kysyy ennustetta, niin sitten me kaivetaan joku Adjuvant Online tai joku muu tietokanta esille ja sanotaan, että keskimäärin tässä taudissa eletään 9 kuukautta. Mutta minun mielestä sitä ei välttämättä tarvitse kertoa. Voi kertoa, että kyseessä on parantumaton tauti, krooninen tauti, mutta että sen kanssa pystyy elämään ja oireet voidaan saada kyllä helpostikin kuriin. Ja että joku potilas on tämän taudin kanssa joskus elänyt näin pitkään, tai muistan yhdenkin, joka on pärjännyt tosi hyvin. Että ei tarvitse korostaa niitä huonoimpia asioita, vaan ehkä niitä parempia. Lohduttamisesta. Potilaan pitäisi antaa kertoa rauhassa huolista ja ajatuksista. Jos hän itkee, niin voi tarjota nenäliinaa. Tuosta on joskus aina keskustelu, että saako hoitava henkilö itkeä. Kyllä mulla ainakin joskus tulee itsellä kyyneleet silmiin ja tosiaan joudun silmiä pyyhkimään, mutta ehkä semmoinen, että vuolaasti siinä kyynelehti ja ahdistuu potilaan kanssa, niin se ei ole niin kuin tarkoituksenmukaista eikä auta potilasta. Ja tosiaan koskettaa saa, jos se tuntuu luontevalta. Jos et ole koskettajatyyppi, niin turha mennä siihen taputtelemaan silleen teennäisesti. Kannattaa kysyä, mitä potilas toivoo loppuelämältä ja miten me voitaisiin auttaa siinä toiveiden toteutumisessa. Ja sitten tosiaan sama asia, että miten oloa voidaan helpottaa. Ja suru kertoo siitä, että potilas välittää elämästä ja omaisista ja sen takia se luopuminen on vaikeaa. No usein näissä keskusteluissa kuolevien kanssa ei käsitelläkään kuolemaa, vaan elämää. Ei sitä kuolemasta kukaan jaksa ihan hirveän pitkään puhua, vaan tosi nopeasti se keskustelu kääntyy elämään kuitenkin. Ne on tämmöisiä ratkaisukeskeisen terapian välineitä, joita mä oon muokannut tässä niin kuin kaikille sopivaksi. Tuommoista hyvä kysymys potilaat, mitä kuuluu, mitä sun elämään kuuluu. Monesti siihen kuuluu paljon muutakin kuin sitä kuoleman odottelua tai sairauden kanssa rämpimistä. Saattaa olla hääpäiviä ja lapsenlapsen ristiäisiä ja pieniä matkojakin tulossa tai jotain. Et potilas pääsee kertomaan sitä omasta kuulumisesta, niin se on tärkeää. Tuo poikkeuskysymys on hyvä silloin, jos on joku ongelma, vaikka ahdistus tai kuolemanpelko. Se tarkoittaa sitä, että missä tilanteessa sitä olit vähemmän. Potilas saattaa sanoa, että no silloin kun kävin kävelyllä tai silloin kun kuuntelin klassista musiikkia. Ja sitten voi sanoa, että no sähän voit niin kuin seuraavan kerran, kun tulee se kuolemanpelko tai ahdistus, niin tehdä sitä samaa, kuunnella sitä musiikkia tai käydä kävelyllä. Sitten tulee potilaiselle olla, että hän itse hallitsee, pystyy hallitsemaan sitä ahdistusta tai pelkoa ja tekee sitä enemmän ja pärjää sen kanssa. Ja niin kuin noissa potilasesimerkkeissä tai tuossa yhdessä, niin just tuo, että mikä elämässä on onnistunut hyvin. Sitten voi tavallaan nivoa vähän yhteen sitä elämää ja että potilaalle jää sellainen mielikuva, että hänen elämä on tavallaan onnistunut, että se on mennyt hyvin, kun kysyy, että mikä siinä on mennyt hyvin.
Tämä on mun oma keksimä lause, mutta tämä on tosi toimiva silloin, kun oikeasti tulee vastoinkäymistä ja potilas on aivan puhki, että onko tämä nyt yhtä vastoinkäymistä vaan, niin sitten voi sanoa, että sinulla on kyllä ollut tosi vaikea vuosi, että miten ihmeessä sä oot jaksanut ja pärjännyt, että moni olisi niin kuin seonnut päästä, mutta sä oot ihan täysjärkinen ja käyt vielä töissä tai kävelyllä tai jotain, että miten sä oot kestänyt tuon. Se tuo tosi hyvin esille niitä voimavaroja, potilaat alkaa kertoa, että no siksi kun mä oon aina ollut sitkeä ihminen tai mä oon niin tasapainoinen tai mulla on hyvät ystävät tai ihana puoliso tai jotain, mutta siinä saa ne potilaan niin kuin omat voimavarat ja sitten sen tukiverkoston antamat voimavarat hyvin esille. Tuo tulevaisuuden muistelu on aika radikaali keino, sitä te ei välttämättä tarvitse käyttää. Tämä ei tarkoita, että mitä teet sitten, kun olet mullan alla, mutta se on vaikka sellainen, että jos on se ahdistus tai kuoleman pelko, niin minkälaista elämä on sitten, kun sinulla ei enää ole tätä ahdistusta ja kun sinulla ei enää ole, ei sanota jos sinulla ei enää ole, vaan kun uskon siihen, että ahdistuksesi helpottaa ja potilas voi kertoa siitä ajasta, kun se on helpottanut. Joskus radikaalitilanteissa on käyttänyt tätä tulevaisuuden muistelua. Muutama sellainen potilas on ollut, jotka on sanonut, että heillä on kaikki ihmissuhteet solmussa, kaikki vihaa heitä, heillä ei ole ketään, niin kuin kuka tulisi kuolivuotelle katsomaan. Ja sitten olen ottanut esille tämmöisen näkökulman, että entäs sitten sun hautajaisissa, kun siellä kuitenkin ne sukulaiset on paikalla, ne ystävät, niin mitä ne puhuu sinusta? Ja sitten potilas saattaa kertoa, että no okei, ehkä lapseni sanoo, että olin hyvä isä silloin 40 vuotta sitten ja käytiin kalassa ja opetin tällaisia asioita. Sitten tulee kuitenkin niitä hyviäkin puolia esille, että ei ole, että hän on epäonnistunut kaikissa ihmissuhteissa. Joskus tämä on johtanut siihen, että sitten potilas on vielä korjannut ne ihmissuhteet omaisten kanssa just ennen kuolemaa. No, tässä on viime joululta potilastapaus. Vähän tämmöistä onkologikieltä, sori, mutta yritän puhua ihan suomeksi. 60-vuotias aiemmin terve mies oli saanut suolistosyövän liitännäissytostaattihoidot. Ne oli päättynyt toukokuussa 2014. Liitännäissytostaatti tarkoittaa sitä, että niin kun leikkauksen jälkeen annetaan puoli vuotta sytostaattia, että potilas paranisi kokonaan, että veressä kiertelevät syöpäsolut kuolisi. Joulukuussa 2014 todettiin laaja imusolmuken metastasointi vatsaontelossa ja maksametastasointi, eli laajalle levinnyt etäpesäkkeinen syöpä. Potilas otettiin osastolle, syöpätautien osastolle, hänellä oli hydronefrosi ja infektio, munuaisarvo oli 500, tulehdusarvo 300. Hänelle laitettiin pyelostomia katetrit, niin se virtsa pääsi sieltä kulkemaan sitten ja munuaiset meni parempaan suuntaan ja antibiooteilla infektio saatiin kuriin. Potilaan oma lääkäri oli puhunut, että sitten kun CRP ja krea laskee, niin aloitetaan sytostaattihoito ja saadaan tauti kuriin. No, jouluaattona päivystävä lääkäri oli kiertänyt kaikki potilaat ja tehnyt kovasti töitä ja vihdoinkin päässyt suklaakonvehtirasian ääreen, niin eikös vaan sitten hoitaja soitti, että no täällä yhden potilaan tilanne huononee, vaikka nämä krea ja CRP laskee, että pitäisi tulla keskustelemaan. Päivystävä lääkäri ei todellakaan innostunut asiasta, että pitäisi nyt tulla keskustelemaan, vaikka kaikki menee tavallaan suunnitelman mukaan. Kretsu ja CRP laskee, tämä on tätä onkologin puuhaa. Maksa-arvot tosi oli nousussa. No, miten aktivoida tämmöinen vastahankainen päivystävä lääkäri kertomaan, että sytostaattia ei ole tulossa, tilanne huononee, todennäköisesti niin kuin lähellä kuolemaa ollaan jo. Kiristys, uhkailu, lahjonta, perinteiset keinot, mitä lasten kasvatuksessa käytetään. Voi pyytää kauniisti, kehua lääkärin vuorovaikutustaitoja, sanoa, että se on aina ehkä helpompaa, että lääkäri tulee kertomaan nämä asiat, eikä hoitajan tarvitse kertoa, että nyt siirrytään saattohoitoon, sytostaattia ei olekaan tulossa. Moniin lääkäreihin tuo tehoa hyvin. Sitten voi muistuttaa, että ne Valviraan menevät valitukset on usein siitä huonosta kohtelusta tai siitä, että ei ole informoitu. Kuolema tulee yllätyksenä. Se on hyvin työlästä vastata niihin Valviran selvityksiin. Ja tosiaan kaikki lääkärit, kenen nimi on listassa, kaikki 50 lääkäriä kirjoittaa pitkän selvityksen asiasta sitten. Että se olisi helpompi ehkä käydä se tilanne läpi silloin, kun se on päällä eikä sitten jälkeenpäin. Meidän hoitajat on erityisen taitavia tuossa oikein niin kuin niljakkaita suorastaan välillä, että ne kertoo, että osastolla on tämmöinen ja tämmöinen potilas, että kaikkien kanssa pitäisi keskustella nyt viikonloppuna, juuri nyt viikonloppuna tästä, että ehkä siirrytään oireen mukaiseen hoitoon tai että asiat on huonosti, että yksi on siellä sekaisin kuin seinäkello ja heittelee tavaroita ja repii tippaa irti ja toinen on tämmöinen, mutta kolmas olisi tämmöinen ihan asiallinen, rauhallinen, että ehkä näistä jotkut voisi jättää maanantaille, että kenenkähän kanssa sä haluaisit tänään tulla juttelemaan. Ne on ovelia. Ne tarjoaa sen oikein tarjottimella juuri sen potilaan, jonka kanssa ne haluaa, että lääkäri tulee juttelemaan. Lääkäri toki tarttuu siihen sitten.
No tuosta joulun potilasta lopetin sitten sen suklaiden mussuttamisen ja menin sinne osastolle, vaikka ei olisi huvittanut yhtään. Ja siellä oli se 60-vuotias mies, kellertävä naamaltaan, maksakooma lähesty. Hänen vaimonsa itkevänä vieressä, 30-vuotias tytär ja tyttären puoliso. Ja he olivat kauhean niin kuin ahdistuneita, että eikö tässä nyt päästäkään sytostattihoitoa, voisiko se aloittaa heti, kun potilashan kohta kuolee. No, sitten mun täytyy vaan käydä se keskustelu, että maksa valitettavasti niin kuin ei kestä sytostattihoitoa nyt eikä tulevaisuudessa, vaan nyt siirrytään saattohoitoon tässä viikonloppuna. Ja kerroin, mitä se tarkoittaa, minkälaisia oireita odotettavissa, väsymys lisääntyy, kivut saadaan helposti hallintaan. Ja kysyin tältäkin potilaalta, mikä sun elämässä on ollut parasta ja hyvää. Se oli se, että 10 vuoden lapsettomuusongelman jälkeen he sai tämän ihanan tyttären, joka oli kuulemma samanlainen kuin isä, ja he teki paljon yhdessä juttuja. Ja sitten mietittiin sen perheen kanssa, että vaikka se potilas kuolee, se elämä tavallaan jatkuu siinä tyttäressä. Ja se rouva sanoi mun mielestä hyvin, että onko tässä sillä tavalla, niin kuin hänellä kävi omien vanhempien kanssa, että tavallaan vaikka he kuolee, niin he jää kuitenkin kulkemaan rinnalle. Jotkut sanoivat, että pilven päälle kattelemaan tai tähtenä taivaalle tai jotenkin, mutta se on aika lohduttava ajatus kuitenkin, että se ei ole niin kuin kokonaan poikki, vaan että ne yhteiset muistot kantaa. Joulupäivän päivystäjä sitten oli näyttänyt vielä tälle perheelle TT-kuvan potilaan maksasta, joka oli iso ja täynnä etäpesäkkeitä, ja sitten ne ymmärsivät, että oikeasti se maksan tilanne on huono, että ne lääkkeet ei kerkeisi vaikuttaa. Tapanin päivänä potilas kuoli. Tältä perheeltä tuli jälkeenpäin kiitosta kovasti siitä hyvästä saattohoidosta, joka hänen tapauksessaan tosiaan kesti sen pari päivää vaan, mutta heidän mielestä se oli onnistunut. No, yritetään kaikki elää sille, että ei tarvitse kuolivuotella pelätä, että ei oltu olemassa, ja kannustetaan meidän potilaita ja läheisiäkin elämään silleen. Kiitos. Kiitos, Heidi. Ja täytyy todeta, että edelleenkään ei houkuttele näköjään tämä meidän viestiseinäteknologia ja tällaiset sometukset. Eikö toimi? No voi voi. Sitten jos joku on huomannut, että ei toimi, niin se tarkoittaa, että jollakulla on ajatus. Tarttisiko mikrofonin? Rohkeasti vaan. Sori, mä en kuule. Onko siellä mikrofoni? Mistä päin? Nostatko käden ylös, niin nähdään, missä. Ehdit sä sumisen. Koska nämä esitykset menee myös verkkoon, videoidaan, niin todellakin kysyjät, käyttäkää mikrofonia, niin sitten verkossakin olevat kuulijat kuulee teidän kysymykset. Mä olisi kiinnostanut kysyä semmoinen, että kun itse työskentelen kotihoidossa, ja meillä on saattohoitopotilaita ja on sairaita potilaita ja kaikkea muuta, niin tosissaan se kivun hoito niin kuin näille ihmisille, että se, että kun me toimitaan niin kuin okei, siellä on, voi olla HUSin potilaita, mutta sitten meillä on niin kuin meidän kotihoidon lääkärin potilaita, niin aina se lääkitys siihen. Mm. Et tiedetään, että ihminen on erittäin kipeä, tarvitsee lisää, niin se, että mistä me saadaan niin kuin sitä lisää lääkettä sille, kun sitä tarvittaisiin nyt eikä viikon päästä. Niin erittäin. Se on aina se, niin kuin se ongelma niin kuin siihen, että me ollaan niin kuin tavallaan kädettömiä hoitamaan kipeitä potilaita kotona. Niin sen takia me joudutaan lähettämään niitä eteenpäin, ja sitten useimmitenhän ne kuolee sille reissulle, kun on lähtenyt. Niinpä. Niin kuin tuossa edellä puhuttiin, sairaala vaarallinen paikka, mutta tosiaan onhan teidät vähän yksin jätetty tuossa tilanteessa, että jos ei ole viikkoa mahdollista saada lääkärin. Ei, no, tämä nyt oli karkoidusti sanottu, mutta siis se, että mennään vaikka iltapäivästä, mennään asiakkaan luokse ja huomataan, että hän tarvitsee niin erittäin kiireesti lääkettä lisään, niin se, että yritetään soittaa vaikka sitten HUSiin lääkärille, että saadaanko lisälääkettä apteekkiin, että päästään hakemaan, tai sitten meidän niin kuin omalle lääkärille, niin se, että kun sitten et saa mistään ketään kiinni, niin vaihtoehto on se, että Tosi tärkeä asia. Tuossahan niin kuin lääkärin vastuu, että ne olisi ajoissa laitettu ne kipulääkkeet ja ohjeella myös, että tarvittaessa nousevin annoksen ja että ne reseptit olisi laitettu sinne apteekkiin.
Ja kyllä ainakin tuonne HUSin puolelle meillä on onkologipäivystä ja 24H siellä paikalla, että jos on syöpäpotilas, niin voi soittaa toki. Siellä on kysyä. Se ongelma, että ei löydy numeroita tai... Niin. Mm. HUSin keskuksen kautta pääsee syöpälääkäriä konsultoimaan. Sitten muista taudeista en osaa sanoa, mutta tosiaan tuossa pitäisi niin kuin kouluttaa ihmisiä, että ne olisi ennalta ne lääkkeet jo määrätty. Ja tosiaan varmaan ikävä tilanne, että joutuu kaivamaan sen lääkärin jostakin monen mutkan takaa. En osaa paremmin vastata, anteeksi. Joo, mä oon Merja-Liisa Määttä ja mä oon erityistason psykoterapeutti ja kiitos oikein paljon, tämä oli aivan ihana luento. Mä oon kahden miehen leski ja mä olisin kysynyt, että mikä pakkous on ruumiin avaukseen, kun mun ensimmäinen mies kuoli ja hän toivoi, että häntä ei olisi revitty. Hän puhui aina sillä kielellä, niin ei edes kysytty eikä kuultu mua ollenkaan, vaan avattiin se ruumis. Et nyt kun kotikuolemat on tullut niin kuin muotiin, joo, tai miten se nyt sanoisi, niin miten tämä on niin pakollista? Kun ihminen kuolee johonkin sairauteen, eihän se siitä enää elä, niin mikä tässä on niin kuin lakiasetus? Juha varmaan osaisi tuohon paremmin vastata, mutta ei kai nyt lääketieteellinen ruumiavaus mikään pakollinen ole, jos se on ollut omaisen tahto, että ei avata eikä leskikä sitä toivon. Tuohan kuulostaa ihan hullu hommalta. Sitten jos on oikeus lääketieteellinen ruumiavaus ja epäillä rikosta, niin totta kai sitten, mutta tuo kuulostaa oudolta. Haluatko Juha kommentoida? Ehkä ensimmäinen kommentti voisi olla se, että on just mielenkiintoista, että kun puhutaan potilaan kohtaamisesta, niin kysymykset on kivusta ja ruumiinavauksesta. Mutta siis on tiedossa diagnoosi, on tiedossa potilas on saattohoidossa tehty saattohoitolinjaus, niin ei ole mitään syytä lähteä tekemään ruumiinavausta. Ei ole mitään syytä kotikuolemassa kutsua poliisia paikalle, ei kutsua ensihoitoyksikköä paikalle. Ja mä en muista, että olisi ainoa tilanne, missä tehdään ruumiinavaus, on, että jos se on oikeuslääketieteellinen, eli siinä on joku vakuutusoikeudellinen kysymys, nämä on lähinnä asbestipotilaita, tai sitten jos epäillään, että siinä on jo tapahtunut joku rikos siinä kuoleman yhteydessä. Mutta että ei missään nimessä ruumiinavauksia tarvitse tehdä. Kiitos Juha. No niin, kello käy ja vielä pitää jaksaa yksi puolituntinen istua.